What's wrong with your food? Muistaaksä minkä luokan mä otin? Assault. Okei. Okay. Enemy on locking. Mitä se tarkoittaa? Voinko me tehdä sille jotain? Tuo on vähän sama tunne kuin just niinku jotain pelaa tää Fortnite. Silleen niinku, mitä? Ei siinä ole mitään tutoriaalia eikä mitään. Et se niinku silleen, että what? Mut mikä se... Miten me ollaan... Miten... Ei mä voin olla... Ätät. Ätät? Aa! Tää on varmasti kivempaa kuin toi. Run, Forest! Defend. Volo player. Mihin tässä pitää mennä? Mitä tässä... Mitä on MTT:t? Keep the juggernaut safe. Mitä on juggernautit? Eikö se ole kivaa, kun nämä pelit ei selitä yhtään mitään, vaan ne niinku tulee mieleen niinku, ei mainita mitään ne pelitekijöitä, mutta niinku Niantic on ihan samanlainen. Et se vaan niinku heittää sut sinne veteen ja sanoo, että kun... Onks toi meikäläisiä vai vihulaisia? Toi on vihulainen. Toi joku... Puu tekee. Lost West Juggernaut. Okei. Okay. Ilmeisesti se on paska juttu. Aha! Joink. Mut hei, mä pärjään, kun mä oon tän robotin selässä, niin mä pärjään tässä paljon paremmin. Noniin. Mä oon melkein osunut jo johonkin. Return to objective. En mä tiennyt, että mä olin jossain objectivissa. Ai niin, sä meni taulujen ulkopuolelle. Mut äsken mä sain liikkua vapaasti. Mitä noi sit voi olla siellä alueen ulkopuolella? Niin. What? Joku ampuu. Mitä mä voin tehdä? Mä voin tehdä mitä? Sacrifice. No voihan sitä semmoseksi sanoa. Mut miten niinku kaksi eri imperiumin tyyppiä on vastakkain? Mä tykkäsin eniten tästä hevistä, koska siinä pystyy räiskiä kaikkein näppärimmin. No keltaiset on omia, ja siniset on omia, ilmeisesti. Mutta jotain omia pisteitä, mitä pitäisi kai puolustaa tai jotain. Niin, mutta sitten kun noiden joidenkin päälläkin on sinistä. Mutta sitten punaiset on ilmeisesti niitä. Siis onko sen sun tiimissä jotenkin nuo keltaiset sitten, vähän niinku Fortniteissa, että ne on niinku sun squad? En mä tiedä. En mä tiedä, mä en ole koskaan pelannut Fortnitea. Wow. Siis kun tossa on 4 tosta keltaista näkyy tossa niinku sun hudissa. Et me ei tiedä, onko se niinku jotenkin olevinaan sun kamuja tai jotain niinku tämmösiä tarkoitettu siihen, vai en tiedä mikä siinä sit on se ajatus. Siinä on niinku 4 paikkaa. Mä ammun kaikkea, missä on punaista. Punainen uhka. Mut sit kun noit tulee noit vihulaisia, niin sit niitä ei oo merkitty mitenkään, mut ne ampuu tolta niinku... Onks toi... Mikä toi on toi... Onks tossa joku vai onks se puu? Miss? Se on vaan puu kai. Okei. Okay. Ei ku on se joku, kun jotkut ampuu sitä. Se oli kiva. Mut hei, mä oon... ansainnut nyt 1000 battle pointtia. Wuhuu! Nyt sä saat jonkun toisen lentolaitteenkin. Pitäisikö mun kokeilla sitä? Mä en voi käyttää sitä. Aijaa, miksi et voi? Ei, no, mut hei! Mähän osaan lentosimuloida, niin tää menee varmasti hyvin. Onks tässä jotain? Mä osuin siihen! Great defense. Wow. No mut hei, heti kun päästään lentomessa asioihin, niin mä
Mä tajuankin jostain vähän jotain. Keep to separate this way from the fuel system. What? Mitä helvetin separatisteja? Jemmätin, joku separaattori. Mut se räjähti, mut se ei mennyt mulla, vaikka mä ammoin sitä suurimman osan. Onks toi valkoinen möykky niinku se, että tähtää niinku siihen, että silloin ne niinku, se on se sun ennakointi. Ehkä, mut, joo, näköjään. Mut ei se kauhean hyvin toimi sekä. Joku ampuu mua. Vähänkö sikaa? Aika epäkohteliasta semmonen. Jei. Mut heti kun päästiin niinku lentämisasioihin, niin mä oon silleen, että hei, lentämisestä mä tiedän jotain. Toi ammuskelu ja juoksentelu, niin se on aina vaan hankalaa. Oho. Elite pilot. Mitähän noillakin sit saadaan noilla korteilla? En mä tiedä. Ai niin, kun sä käytit ne pointsit, niin ettei enää pysty sitten... Niin pitää niinku tienata. Okei. Okay. Ilmeisesti et niitä voi käyttää. Sano lentokone. Melkein kyllähän tää kuulostaa vaikka tällainen Star Warsilla. Joo, siis on tässä niinku hyvin autenttiset nää äänet. Et varsinkin just nuo laaseet, kun niillä on sen... Joo, se oli kiva. Haluatko sä kokeilla? Noniin! Tää saattaa olla kova peli. Mä kerron joskus, jos mä pääsin pelaamaan tätä. Niin. No. Näyt. Painan mitä nappia pitää painaa. Paina kaikkia nappeja. Hei, tässä mäkin saan. Nyt saisi ilmeisesti meikäläinenkin pääsit no niin. Kokeilemaan lentopuolta. Tullut. Mut se on sitten vähän... Oliko se tää saman näköinen? Joo. Make it so. En tiedä, mutta painan nappeja. Onks tässä jossain... Oho! Hetkinen. Ahaa, siinä on kaasu. Täällä on vihulainen. No eikö mä just vasta löysin kaasu, hei. No, mut kyllä tää liikkuu koko ajan. Ei, missä täällä ei, missä, mutta... Nyt tässä on sit hir... Oho! Tää on vähän herkkä nyt tää liike. Ensin se valittaa, että ei oo tarpeeksi herkkyyttä liikkeessä ja sit on liikaa. Koita nyt päättää. Mihin se meni? Tonne mihin toi nuoli näyttää. No, mikä toi valkoinen? Onko se niinku... No! Nyt mulla jotenkin tää orientaatio on ihan hukassa. No... Niin mä... Huomasitko, mitä lentämisiin tulee, niin kyllä se oli minä, joka... Se... Mä oon se, joka osaa sen. Ei täs kartassakaan näy... Kukas sä oot? Sä oot oma, mutta toi ei oo... Niin se Nää liikkuu liian nopeesti. Niin. Eihän täällä ole yhtään niin... Pysyisivät paikallaan, niin osuisi paljon helpommin. Niin, lentäisivät suoraan vaan, jos paljon helpompaa. Olisi kaikille paljon mukavampaa, niin. No kukas se nyt minua ampu? Missä palaa? Sitten ei tässä kartalla edes näy mitään silleen niinku... Missä toi on toi... Mihin toi punainen nuoli näyttää tonne. Jos mä nyt yrittäisin pysyä sen kannolla vähän aikaa, ellei mä lennä jotain päin. Niinku noin. Kuulosti ihan Obi-Wan tuolta... Mikä se Evan Mac... Menin... Sä lensit päin puuta. Joo, siis mun erikoisuus on, että mä ajan päin puuta ja lennän päin puuta. Ja okay. sit mulla on varmaan se, että mä pystyn varmaan kävelenkin päin puuta, jos ottaa ton... Pitäisikö munkin nyt ottaa... No tähän se hevi on hauska. Katotaan, pystyks mä kävelee päin puuta, juoksee päin puuta vielä. Kyllä se varmaan onnistuu. Tuolla näkee vihulaisia täällä mä heti sille, suoraan. Mä oon niinku... Nyt tää niinku tässä on vähän niinku... Vois olla vähän herkempi tää hiirulainen nytten. Miks tää... miksi tää on näin hidas? Niin kun sä oot heavy. Oliks mä... Kai. Aijaa. Mä en vieläkään tiedä, että ollaanko me niin kuin Imperiumi vai... Noi... Tää peli antaa kauhean ristiriitaista infoa aiheesta. Hei, kuka siinä oli? Onks sä... kuka sä oot? Moi, ketä sä ammut? Mä haluun mua ampua sitä kans. Hei, siellä on. Tulta hei. Munille! Ei pidä olettaa toisten. Oliko se kiva?
Tai ihan kuin Fortnite. Onks tää nyt videopelejä? Tää ihan kuin Fortnite, ihan samalla menee, ihan samalla sielläkin tapahtuu. These are not the Jedi you're looking for. Nyt tää muuten juoksee, siis aikaisemmin se ei juossu. Siinä oli siis joku bugi, siinä oli joku... Koska ihan sata varmasti painoa oikein samaa näppylää, tuolla on... Ainakin Skywalkerin Kylo Ren on defeated, sehän tarkoittaisi sitä, että meidän pitäisi voittaa. Mitäs nyt? Sä kuolit. Kuka mua ampu? Mistä? Joku tyyppi, sivusta. Mitä nappia pitää painaa? Sitä siitä. Tässä on, tää on kyllä hieno tää, että jos sä kuolet, niin sä aina välillä randomisti heittää tonne työpöydälle. No silloin asiat niinku pöydällä. Siellä on vihollaisia. Missä? Näytä. No sielläpä jossain. Huomasit? No, Ehdin vähän niinku ikään kuin tuota... Siinä nyt tuota vähän kävi, kuulkaa sen. Ei, me hävittiin. No kas kummaa, kuin se nyt tuolla, kun ei oo mahdollista. Mut me meni niin hyvin. Meni nimenomaan, että me meni niin hyvin. Minkä ikäinen sä oot? 35. Piti vähän aikaa miettiä, kun sitä ei tullu laskettua sen jälkeen, kun on ollut täyttänyt 30. Niin mäkin. Onkohan meistä tullut vanhoja? Voi olla, että ei mä ainakaan, musta tuntuu, että ei aina oikein ymmärretä näitä tämmösiä, näitä tämmöttiä.